voin paljastaa, ei ole mitään master plania. Niin. On vain ihminen. Ketkä joka kaikki sitä sun somea tekee? Minä, yksin. Vain? Vain minä, kyllä. Ei ole mitään tiimiä valitsemassa mun vaatteita aamulla tai miettimässä, että millainen postaus laitetaan. Onko sun stylisti nykyään? No ei ole kyllä. Mitä hittoa? Et sä haluu mitään tollasia tiimejä? Siis tarviks mä? En mä sitä usko, että sä tarvit, mutta ajattelin vaan, että olisiko elämä helpompaa.